Naapari päivipuhkaita. Millä no fitnen odda reindeerfiidera. Aito peli ja monen kun täällä tjäjä hihtii siitä, että makkartahla. No joo, täältä lie. RF Chuedi. Ja taas ala puhtaan Oulu odda. Mä ei millä nuo. Mä mannan tälve fetmään, että mä ei kolksia parak herralahkai. Mutta vuotta, tai kaikki tehdään mun chassia tää tieriht ja tälle mua lokteet ja tahla piisson just seamma. Että tahtan toimia, että se huipuuris nuo. Tän optihmälles. Ja tää saini pähkätte tahla jätsaparakan tai saavehki. Tahla huinaana. Ja plastiikka pahtaa vihtasentte nuo patseltan raaptaat ja kuktui pelte. Ja puhtai saavehki on tätä oppasiskal kvettäpueret. Ja tällä saavehki vältä teosta stiirenröptit. Iäkal kommani ja älkäl täntö tsukmosketes kirvanantit. Ja naate tähti. Tämmi piaima tasa, että tänhän on satt kalka herre ja fertke kalka herre, kun on lästetön. Sveinespaappa aale. Ja täht tuotta ästä tänahti tästä Sveinespaappa vaimu ikahtsa olkos ja ton satt meistä ivrahatte manstorra Sveinepihtaita nuo päälekstä tjaad. Ja tällä tuotta tästä tää huessi. Sylinter tahlas tuorähtää tämälles. Ja misla unnit. Hydraala oli jo tankka. Tähtiä iljas nulossat. Ja tässä olus tuorähtää tää sikringat, sulakkeet. Stuerah pahter. Järala on bensinmuhtar. Ja kassa. On satt teikkäpitch tai vehkei plastikkai. Se ei kirte mehtä tottara. Ja tää pelata stivran. Te täällä taslata erruatte. Tää savit rämji aala. Ja tässä 3,5. Mutta täältä on sähterobitstan nuo jorrahta, että äläkä palkkut ei suunni. Ja ton tän ja stivre tälle tänne kon lokte ja niitä vuulostan tänne maasinja. Ja ton ferti kelkän teos pisäni ja stellettan, että maan karran tiedettu tuuslatan Sveinespappasta ei terivasta. Kun tähtälle kaikkutan suenji ja pälkästi her. Ja muhtorilla odda. Täältä on saatu perätä shautain ponjasti tän johtui. Ja iä velkä nukara jäänä. Ja tässä että mä tälle täys tän vinsa javahi ja stivrankela täällä puerrahattela stuerrahte i lahpu. Hobtisli vähän unni te lävi lummi lahput. Joo, te chavavas videos mun pian tän renderfeedera aala ja iska puhtai muot toimit. Ja täällä mistä tuotta täppe njörkän koulustienuleis te sähti päkki paitsi teikko kähtsä, että perelähkitten oktobodas ja suoppaa hatte kues pata kähtsyt.